hengen sali on se, mitä Helsinki on kaivannut aina, Suomi on kaivannut aina. Se on jopa Euroopan mittakaavassa iso asia, että tänne saadaan vihdoin se sähköisen musiikin klubi, joka pystyy vetämään sen mittakaavan bändejä. Mutta siltikin se realismi tulee siitä, että niitä ei ole joka päivä niitä keikkoja, että meidän niin elinehto on se, että tätä pystyy skaalaamaan 3000 hengestä aina 1500, joka mahtuu tähän Permanto-tasolle, 600 hengen erilliseen klubiin, joka jää tämän nousevan katsomon sisään aina sinne 100 hengen pieneen klubiin, mikä tonne yläkertaan tullaan tekemään. Se on mahdollisimman matala kynnys kaikille tulla, vaikka sitten paljon varun päällä kertaa runnoja tai sing-songwriter-juttuja tai mitä tahansa. Se on semmoinen kaupunkimaista yhteisötila. Ja siinä pystyy järjestämään vaikka joka ilta tapahtumia huolimatta siitä, mitä muuta tuossa isossa salissa tapahtuu. Kun Helsingistä katsoo keikkapaikkoja, päästään about 1500 kapasiteettiin asti klubimiljöössä. Sen jälkeen meillä ei ole enää mitään. Meillä on klassisia saleja, jossa otetaan klassista musiikkia. Meillä on jäähalleja, joissa pelataan lätkää. Meillä on areenoita, missä pelataan futista. Ei meillä ole enää sen jälkeen paikkaa, missä tehdään rock- ja pop-musiikkia. Tadaa! Kohta on.